Ja sitten mennään tällaiseen. Kiitos taas kollega. Niin sanotusti lähettään tämmöisellä liikenteeseen, kun. Hetkonen. Enisum, tota niin. Ja. Enisum Forgotten Mountains. Ja tota, sanotteko nyt tästä levystä, että totta kai 39 minuuttia kestää, 8 biisiä. Avantgarde Black Metal. Ja tota, jos joku Black Metallista puhutaan tänä vuonna, jo, ollaan vasta helmikuussa, niin kuin ulkomaan tota, tossa, kaveri teki, kollegalla teki sen ulkomaan kielellä, eli englanniksi, niin tota, sanoi, että kun ollaan vasta helmikuussa, niin miten paljon niin kuin Suomesta tuli And Ocean, se laskee 100 niin kuin Warmasterinkin siihen, minä laskisin siihen, tota, tällä hetkellä on työn alla Goat Moon, luulen, että Goat Moon tulee olemaan kanssa aika helvetin kova, mutta niin kuin joka tapauksessa Black Metalli on aika hurja tänä vuonna. Ja tämä bändi on siis mulle ihan uusi ja tuota, tosiaan 39 minuuttia kesti tämä levy ja tuota, löysin YouTubesta tämän. Kaveri voi sanoa, että Enisumin kannattaa kuunnella. Tällä hetkellä mulla on semmoinen kuin Godiva myös tuota, kuuntelussa, mikä on myös kuulostaa ihan saakelin hyvältä. No joka tapauksessa tämä Enisum niin, herätti just sitä, että kun meikäläinen kuunteli tuon In Flamesia, on siitä niin kuin ollut niin pähkinössä. Kieltämättä ehkä taas vähän liikaa, olisinko innostunut tästä ihan pikkasen liikaa. Minusta se on 4-5-5 levy, mutta tuossa taas jos tosi mulla siinä 2004 ehkä loppu mullakin se In Flamesin vanitus ja ei oikein sitten ole sitten ollutkaan sitä. Totta kai eihän sitä voi verrata niin kuin Yesterday sitä Voraclea tai Claymani varsinkin. Se on jotenkin se niin kuin meikäläiselle niin kuin ollut semmoinen se suurimpia juttuja. Mutta joka tapauksessa niin onhan se uskomaton. Mutta mennään nyt tähän Enisumiin. Enisum ja Forgotten Mountains, niin tota, ensimmäinen biisi Where You Live Again. Hienolla alkaa semmoinen loistavalla semmoinen tunnelmallinen ja tota, erittäin hyvät soundit, ihan jumalattoman hyvät soundit. Ja 8 minuuttia melkein kestää. Sitten alkaa toi biisi, toi Forgotten Mountains. Ai vittu, ihan uskomattoman hieno. Tuli jotenkin semmoinen mieleen, niin kuin, että miten voi olla näin loistavaa black metallia, niin kuin näin, siis vuodessa, kaikki mitä niin kuin tipahtaa oikeastaan, meinaa tipahtaa, niin ne on kaikki tommosia niin kuin uskomat masterbraceja, niin kuin tääkin. Sitten Night Foresti, se on tuossa kolmos biisi, herätti tietysti semmoisia tunteita ja ajatuksia, mutta tosi hieno, vaikka biisit on aika helvetin pitkiä, vaikka tämä Night Foresti nyt ei niin sille hirveän pitkä ole. Sitten Woods of Sorrow, saatana hieno biisi, aivan uskomaton. No sitten Nothing on semmoinen, josta en oikeastaan niin kuin, sanotaanko, hieno biisi, tunnelmallinen biisi, mutta en silleen niin kuin nauttinut tai kuunnellut silleen, miettimällä sitä siis silleen. No sitten Galaverna on sitten taas helvetin hyvä biisi kanssa, tosi tunnelmallinen 5-minuuttinen pläjäys. Sitten Pure Sadness. Tosi, siinä on joku semmoinen, joka meikäläisen niin kuin, meni ihan niin kuin iho mennessä tänne kanallihalle. Semmoistahan käytäntöä ei ole olemassa kuulemma tunnetta, kuin että iho menisi kanallihalle. Mutta joku semmoinen tunne. Sitten The Wine Smells of You, viimeinen biisi. Helvetin hieno biisi. Mutta siis, no nyt siis, jos annettiin niin kuin kaikilla niin kuin kunnioitus on niin kuin edelliselle influenssille annettiin niin kuin 5-5, niin herätti kyllä, niin kuin, en ihan niin kuin päässyt purasemaan niin kuin täysin tähän ytimeen, mutta kyllä tämä 4-5 levy on, ei tämä niin kuin, siis todellakaan tämä ei huono ole, mutta en ihan siihen 5-5 päässyt, tosi tunnelmallinen kyllä kieltämättä ja hieno, mutta en sitten kuitenkaan.
Mutta katsotaan, mitä tuo Kodivasa aikaa, mutta kaksi ensimmäistä biisiä noista Kodivasta, niin voin sanoa, että on aika helvetin Master Price ja sitten mäkin. Mutta palataan tässä tunnin sisään asiaan ehkä. Näin.